And I prepared also one piece in Finnish. I wrote about 12 years ago. And what do you guess? Will I read it or not? Yes. It's also in my book. That's published. Juuri heisen juuri tuli, jurrottanut tuli. En muista muuta kuin vaan juurellinen puu. Tai puun runko, halu porra minua. Mus suurusteleb uusi isän maida, eman maido. Vaid kuidas ma tahaks, kuidas ma sahaks, kuidas ma rahaksi olen muuttunut. Minun muinasmuistelmat ovat muuttunut rahaksi. Minun monenlainen molari on muuttunut rahaksi. Minun murun muotoinen murhe on muuttunut rahaksi. Mersu ei ole muuttunut. Kuka ulottua uskomaan, että uusimen ulbukka on uutispommi? Uurastus.